Etelä-Pohjanmaan eteläisimpään kärkeen Satakunnan rajaa vastaan, Seitsemän pitäjän piiritykseen, on aikoinaan paalutettu yli 1200 neliökilometriä vehmaita luoman varsia, jokinokkelmia ja rimpiä, soita, korpia, upottavia silmäkkeitä, silmän kantonevoja ja auringon paahtamia hyvämultaisia kangasvierteitä. Yli 60 kilometriä on matkaa Turun ja Porin läänin rajapaalulta halki pitäjän sen pohjoislaitaan Kurikan pitäjän rajalle. Takahyypän heinittyneessä Kauhajärvessä kokoontuvat Kyrönjoen alkuvedet. Sieltä ne vaatimattomana kauhaluomana aloittavat vaelluksensa pohjoista kohti. Halki hyvän laajojen ja viljavien jokitöyräitten ne kulkevat monista luomista ja lähteistä vahvistusta saaden. Koskenkylän kohdalla voi virran uomaa jo kutsua joeksi. Kirkonkylän asutusalueen kohdalla luo se viehättävää vaihtelua maisemaa. Kauhajoen meijerin luona, Häntäneen ja Kainaston joista kasvaneena, laajenee se komeaksi virraksi Aronkylän kohdalla ja rauhallisesti kylien halki vaeltaessaan ja pitäjän rajaa lähestyessään muodostelee tyyniä suvantoja ja lampia, joiden pintaan viljavat rantamaisemat kuvastuvat. Tuolta Pellontientareilta kohoaa lentoon Leivonen. Ylös taivaan kupuun halaa pienen sirkuttajan mieli. Miltäpä näyttävätkään maisemat tuolta ylhäältä? Katsees ympärilles luo, perintösi maa on tuo. Täällä muinoin aaltos meri, meren hengen pelto peri. Täällä aatos kauas kantaa, katse tähyy taivaan rantaa. Täällä tuntuu mullan tuoksu, tuolla tyynen virran juoksu uurtaa lakeuden pintaa, laajan Kauhajoen rintaa. Joka pelto, joen rinta, täällä on hien vaivan hinta. Niinpä niin, eipä ole vilja aina lainehtinut näillä lohduttoman laajoilla suonäkymillä. Vaivojaan säästämättä on uudisraivaajan täytynyt iskeä kuokkansa maahan, milloin korpia raivaten, milloin vesiperäistä suolta rääpästäen. Mutta niinpä onkin sitten syntynyt leipää kasvavaa lakeutta tuhansin hehtaarein, jotka nyt kursuvat esiraivaajan työn tuloksena toimeentulon tuhansille ruokakunnille, suurimmalle osalle pitäjän 18 000 asukkaasta. Mutta raskasta oli sirpillä leikkaajan työ, ja kova oli työpäivä, jos 20 jalkaa päivässä pystyyn sai. Tekipä joskus mieli pyytää naapureita nisukahvin voimalla apuun. Ja taisi tulla luvattua nuorille vielä iloiset kökkähypyt, ja rattoisasti silloin työ ja työpäivä joutui. Ja päivän päätyttyä seisoi pellolla äskeisen laihon paikalla kuhilaitten suorat rivit kuin paraadissa. Mutta taakse jäänyttä elämää alkaa olla niin hyvin sirppileikkuut kuin leikkuut alkootkin. Itse sitovat koneet pari hevosten vetäminä suorat nyt leikkuut. Kehitys kulkee eteenpäin ja kohta saavat hevosetkin väistyä konevoiman tieltä.
Muinaismuistoiksi joutuvat vanhat savuriihetkin varstan kolkkeineen ja viljantuoksuineen koneellisen puinnin tieltä. Sähkökäyttöiset puimakoneet jyrisevät puimalatojen luona, jopa toisinaan elopelloillakin. Mutta uusimman ajan arueena rynnistää elopellolla eteenpäin veturin kokoinen Massey Harris leikkuupuimuri. Eipä ole enää paljoa jäljellä selkää pakottavasta sirppileikkurin työstä. Sen kun istut rattiin vain ja ohjailet konetta saran päästä päähän. Ja jäljelle jäävät valmiiksi puidut viljasäkit. Puolla seisoo Lakeuden laidassa osuuskaupan kirkonkorkuinen viljatorni valmiina vastaanottamaan myytäväksi liikenevän viljan koneellisten kuivuriensa kautta siilojensa uumeniin. Kautta maan on Kauhajoki tunnettu korkealypsyisistä karjoistaan. Komeaa Suomen karjaa hyvän perällä, ylivakkurin vainiolla. Ja tässä hyvälaatuista Ayrshire-karjaa Peltosen pellolla kunnan keskuksessa. Mutta mihinkä mahtuukaan nämä näiden 6-7000 maidonantajan päivittäiset tuotteet? Seurataanpa muutaman maitopystön matkaa. Tuossa on tien vieressä talon maitolava. Aamulypsy on suoritettu ja tonkat tuodaan käsirattailla lavalle. Näkyypä pienviljelijänaapurikin tuovan polkupyörällä maitoastiansa samalle lavalle. Meijerin maitoauto saapuu ja ottaa ohimennen astiat entisten lisäksi. Näin jatkuu matka lavalta lavalle, kunnes kuorma on täysi. Kunnassa on 4 meijeriä, joista suurin on Kauhajoen osuusmeijeri. Arkisena aamupäivänä on meijerin avara piha kuin mikäkin markkinatori. Maitokuormia saapuu ja toisia lähtee. On siinä monenlaista kulkuneuvoa. Suurimpina joukossa ovat meijerin omat kuljetusautot. On kuskipiiriläisten traktorikärryjä, tuleepa vielä joskus hevosajopelejäkin. Yhden lehmän talous tuo maitopistönsä polkupyörään sidottuna. Ja kaikilla on kova kiire, kukaan ei haluaisi jäädä viimeiseksi. Mutta kova on kiire meijerin sisälläkin. Joka erästä on otettava näyteerä rasvapitoisuuden määräämistä varten. Ja sitten maito vaakaan. Eipä olekaan tämä mikään apteekkivaaka, vaikka tarkkuus on melkein yhtä suuri. Lähes 40 000 kiloa kulkee maitoa päivittäin tämän vaan kautta. Uudenaikaisissa koneissa käsitellään maitotuotteet, ja puhtaudesta ei ole lupa tinkiä. Voita, voita ja vain voita. Viikoittain lähtevät voikuormat meijeriltä, ja niin joutuu jalostettu karjananti kotimaan ja maailman herkkusuiden pöytään. Osa maidosta valmistetaan juustoksi, pääasiallisesti ulkomaille vietäväksi. Lyhyt on Pohjolan touhun täyteinen kesä. Lyhyt kuulakkaiden korjuupäivien syksy, mutta sitä pitempi on talvi. Silloin lepäävät jokilaaksojen laajat tasangot lumen alla, kuin syvää siunattua unta uudesta suvesta uneksuen kelmeän kuun hohteessa. Mutta elämä ei ole kuollut. Joen jääpeite tarjoaa jatkuvaa riemua nuorisolle. Tulevia jääprinsessojako. Aronkylän urheilukenttä on muutettu luistinradaksi. Siinäpä suksi mukavasti luistaa kimaltelevalla hangella. Olisipa vain mukava puhekumppani. Talviseen metsään johtaa suksen latu. Mikä hiljainen ja suuri onni onkaan kuurtehisten puitten unelmoissa. Mutta täälläpä metsän sydämessä aukenee uudet näkymät.
Eipä olekaan talvi vain luistelemista ja hiihtämistä, vielä vähemmin huuninpankolla makailemista varten, kuten ennen vanhaan. Metsä on maamiehen pankki, mutta tämäkin pankkitili on vaatinut pitkällistä hoitoa. Niinpä saadaankin nostaa tältä tililtä hyvää korkoa aikanaan. Kerrankin työtä, jossa vanha uskollinen palvelija hevonen menestyksellisesti pystyy kilpailemaan moottoriajoneuvojen kanssa. Mutta tienvarteen saakka vain. Kevyesti nousevat siinä suuretkin tukit nostureilla auton lavalle, ja yhtä kevyesti kulkevat raskaat kuormat satahevosvoimaisissa voimavaunuissa hyvin aurattua tietä myöten. 250 000 tukkipuuta luovuttavat vuosittain Kauhajoen metsät sahoille, jotka tosin ovat vaatimattoman näköisiä ulkoapäin katsellen. Mutta ne kykenevät kuitenkin hyvin pelkistämään tämän valtavan tukkimäärän puhtaaksi puutavaraksi. Valmis puutavara siirtyy lähisatamiin 4-5 000 standardit vuosittain ulkomaille vietäväksi. Sahateollisuuden ohella on toki muutakin teollisuutta. Kokon tiilitehtaan nosturin Kauha, siinä kaivaa raaka-ainetta tehtaan tarpeiksi. Vaatimattoman näköiset ovat tehtaan muut laitteet, mutta tiilipoikineen siitä lähtee monille rakennustyömaille. Tiilirakennuksetkin tarvitsevat puuosia, ovia ja akkunoita. Kunnassa on useita puunjalostukseen erikoistuneita pienehköjä teollisuuslaitoksia. Kainaston lakeudella kohoaa korkea tehtaan piippu. Kurkistetaanpa tähänkin tehtaaseen. Sieltäpä lämpimän nisuleivän tuoksu syöksähtää tulijaa vastaan. Tuleepa siinä korkkua kuin turkin hihasta. Mitäs kun 1 000 000 koneet ovat toukussa? Otetaanpa pieni lentokyyti pitäjän keskukseen. Täällä Kirkonkylän keskuksessa asfalttiväylällä sykähtelee elämä yhtä kiihkeänä kuin konsanaan keskikokoisen kaupungin valtakadulla. On tämä 4 suuntaan jakautuvan liikenteen keskus, ja valtaväylän varrella on yli 500 erilaista liikettä. 46 linja-autoa saapuu ja lähtee päivittäin linja-autoasemalta. Täytyy tällaisessa pitäjässä rahankin liikkua. Tänne ovatkin eri pankkilaitokset pystyttäneet toinen toistaan uhkeammat liiketalot. Kunnan komeaan hallintotaloon on sijoitettu kunnan asioitten hoito. Talon on suunnitellut arkkitehtitoimisto Lappi Seppälä ja Martas. Talon siipirakennukseen on sijoitettu kunnan virkailijoiden asunnot. Kunnanvaltuuston istuntosalin peräseinällä on taiteilija Aron valmistama uudisraivausta symbolisoiva korkokuvaryhmä. Tämän talon vihkiäisjuhlarunossa on vetoomus tähän saliin kokoontuvalle pienoiseduskunnalle. On ylhä tämän talon ulkokuori, niin ylhä olkoon ytimensä myös. Ja järkkymätön, vakaa niin kuin vuori, myös vakaa olkoon täällä tehty työs. Pois pysyköhön täältä kaikki väärä ja kaikki turha kiista jääköön pois. Niin että täällä kaikkein silmämäärä vain tämän kotiseudun onni ois.
Valtuuston puheenjohtaja on saapunut paikalleen. Valtuutetut istuvat vakavina pohtien vakavia kysymyksiä. Kunnanhallitus on kokoontunut omaan kokoushuoneeseensa. Pöydän päässä istuu puheenjohtajan paikalla kunnanjohtaja. Talon keskikerroksessa sijaitsevat kunnan eri virastot ja toimistot. Tavalla tai toisella on laajan kunnan jokainen asukas kosketuksessa tähän taloon. Talon pohjakerrokseen on sijoitettu kunnan keskuskirjasto ja lukusalit. Tämän keskuskirjaston alaisina toimii kunnan eri puolilla 16 kyläkirjastoa ja lainausasemaa. Kunnan toimitalon ympäristössä ovat muut julkiset rakennukset, yleinen sairaala ja kulkutautisairaala. Kunnalliskodin päärakennuksessa on vanhaa herraskartanon romantiikkaa. Se on kuulunut aikoinaan von Schantzin suvulle. Ja täältä paloasemalta starttaa tarpeen tullen palomiehet ruiskuineen. Vanhan koulun välittömässä yhteydessä on uusi tyyliltään uusasiallinen koulukompleksi. Tämän koulutalon on suunnitellut arkkitehti Viljo Revel. Avara ja aurinkoinen lounashuone on viihtyisä ja riittävän tilava tälle monisataiselle ruokailijajoukolle. Kelpaa siinä pienen koululaisen vahvistaa itseään opiskelun lomassa. Ja hyvältä maistuukin puuro noin kauniissa ympäristössä. Ja hauskaa on taas kisailla muutama minuutti ruokailun päälle täysinäisellä vatsalla. Ahtaaksi on alkanut käydä toisen asutuskeskuksen asemaseudun koulutalo, mutta pihamaalla on tilaa ja aurinko paistaa täälläkin. Syrjäkylien uusityyliset koulut ovat viihtyisen asiallisia. On valoa ja tilan tuntua sisälläkin. Varhaissyksyn aurinkoisena päivänä ovat kansakoulujen valiot saapuneet Aron urheilukentälle voimainmittelyyn. Minkä nuorena oppii, sen vanhana taitaa. Tämä on jo aikamiesten ottelua. Nopeasti kuluvat lapsuusajan kultaiset vuodet. Kirkonkylän laidassa sijaitsee uusine lisärakennuksineen Kauhajoen yhteislyseo, jonka suojissa 500 oppilasta opiskelee. Eteisaulassa on taiteilija Ojan Nuoruus-niminen suurikokoinen maalaus. Oppilaat ovat kokoontuneet opettajansa johdolla aamuhartauteen lyseon tilavaan juhlasaliin. Lyseon vanhan juhlasalin seinällä on 3 marmoritaulua, joista keskimmäisessä on 32 jatkosodassa kaatuneen entisen oppilaan nimi ja pienemmässä 4 talvisodan sankarin nimi. Vasemmanpuoleisessa taulussa luetaan: Suomen eduskunta piti sodan aikana 1.12.39 12.40 istuntonsa tässä huoneessa. Suuri osa nuorisosta jättäytyy käytännön alalle, mutta eväistä ei heitäkään jätetä elämän taipaleelle. Evankelinen kansanopisto pyrkii antamaan elämälle vakavan pohjan.
Koulun johtaja puhuu nuorille. Tietopuolista opetusta varten ovat oppilaat kokoontuneet opiston tilaavaan luentosaliin. Kauhajoella on Suupohjan maamieskoulu toiminut jo 40 vuotta. Se pyrkii teoreettisen opetuksen ja käytännöllisen harjoittelun kautta kasvattamaan taitavia maanviljelijöitä. Minkä ongelman lieneekään heittänyt tässä koulun johtaja oppilaiden ratkaistavaksi? Mutta hyvin näyttävät nuoret miehet ainakin tietävän. Samanikäisenä oppilaitoksena maamieskoulun kanssa toimii yhdistetty kotitalousneuvojaopisto ja emäntäkoulu. Veljet on oivallinen emäntä, sanoi aikoinaan Jukolan Aapo, kuvaillessaan kaikkia emännän toimia. Mutta paljon olisi hänellä ollut lisää sanottavaa, jos olisi saanut päivänkään seurata näiden tyttöjen opiskelua. Tulevat kotilieden vaalijat näyttävät johtajattarensa johdolla keskustelevan ravintotalouden peruskysymyksistä. Ei tunneta tässä koulussa kuukausia kestäviä kesälomia. Mutta niinpä ovatkin ulkopuoliset näkymät kuin tropiikin taivaan alla. Tällaisiksi, kun saadaan Suomen maalaiskotien ympäristö, eipä tee mieli lähteä kaupunkien kivisille kaduille kuleksimaan. Paloi Kauhajoen kirkko. Mutta jo seuraavana kesänä ryhdyttiin uuden kirkon perustusta lujittamaan palaneen kirkon paikalle, jonka ympärillä ovat vapaussodan sankarien haudat Pauli Aaltosen veistäminä muistomerkkeinä. Yli 300 viime sotien sankarin hauta-alue, jonka vieressä seisoo professori Väinö Aaltosen vaikuttava hautamonumentti sekä Karjalaan jääneiden vainajien muistomerkki. Lisäksi tuhansien edesmenneiden kauhajokelaisten haudat. Pitäjän kaakkoiskulmassa lähellä maakunnan rajaa on kaunis Nummijärvi. Täällä hienohiekkaisten rantojen reunamilla on kymmenillä kauhajokelaisilla kesähuvila. Mutta täällä 25 kilometrin päässä pitäjän keskuksesta on myöskin kaunis kyläkirkko hautausmaineen ja sankarihautoineen. Kauhajärven kylässä on toinen kyläkirkko, kauniin männikön reunassa, hautausmaineen ja pikkusankarihautoineen. Suomen sodan aikana 1808 riehui vihollinen Kauhajoella, polttaen muun muassa seurakunnan kirkon. Von Döbelnin joukot karkoittivat vihollisen kovissa taisteluissa Kirkonnevalla, Samelin laaksossa ja Parjakan nevalla.
Toinen vihollisjoukko lyötiin Nummijärvellä muutamaa päivää myöhemmin. Kauhajoen taistelun vuosipäivästä elokuun 10. on muodostunut vuotuinen juhla Kauhajoen päivä. Vuonna 1957 pidettiin tämä juhla keskikesällä. Juhlakansa on kokoontunut juhlajumalan palvelukseen kirkon raunioille kuulemaan sanomaa, jota niin hyvinä kuin pahoinakin päivinä on tältä paikalta julistettu. Tänään tahdotaan muistaa erikoisesti niitä, joiden uhrin ansiosta julistus saa jatkua polvesta polveen. Seppele lasketaan vapaussodan sankarihaudalle. Talvi- ja jatkosotien taustamuurin viereen lasketaan myöskin seppele. Juhla kirkkomaalla on päättynyt. Kirkkojuhlan päätyttyä käyvät monet tutustumassa pitäjän menneisyyteen pistäytymällä kotiseutumuseon nähtävyyksiä katsomassa. Vanha pohjalaismallinen tuparati on peräisin vuodelta 1804. Juhlan vietto jatkuu nyt vanhalla juhlapaikalla kunnallistalon kentällä puhe- ja musiikkiesityksin. Kauhajoen sekakuorolla on kunniakas menneisyys ja monissa maakunnallisissa kilpailuissa saadut kiertopalkinnot hallussaan. Kauhajoen orkesterilla on ikää jo lähes 40 vuotta. Uutena tulokkaana musiikkijärjestöjen sarjassa on mieskuoro Laulu Jussi. Kansantanhuja säestää vakavan näköisenä itse isä Risku pelimanneille. Juhlan kohottavaksi päätteeksi nuoret laulajat ovat kokoontuneet lavalle laulamaan soittokunnan säestyksellä lippulaulua. Sen laulun sanoin vannovat he tahtovansa isien ja veljien lailla omistaa työnsä ja elämänsä kotiseudulle, isänmaalle ja sen siniristilipulle.